Tässä Jami Kuparinen ja Häkkiradio. Moni meistä varmasti kuullut Deeristä, mutta ei ole aivan varma käytännössä, mitä se tarkoittaa, joten päätimme selvittää asian. Otimme yhteyttä Thaimaaseen ja saimmekin Jussi Salorannan Skypen linjoille. Ihan tiedoksi teille kuulet, että kysymykset jouduimme nauhoittamaan valitettavasti uudelleen, sillä oli hieman teknisiä ongelmia. Mutta pidemmittä puhetta siirrytään haastatteluun. Ensimmäiseksi, mitä sinne Thaimaaseen kuuluu? Kiitos, tänne kuuluu oikein hyvää. Ja tässä ollaan just parhaillaan niin sanotusti sorvin ääressä valmistelemassa tätä meidän seuraavaa tapahtumaa ja sen ottelukorttia. Ja kädet on niin sanotusti täynnä töitä, mutta hyvin, hyvin positiivisissa merkeissä ja positiivisin mielin. Hienoa kuulla. Lähdetään ihan perusasioista liikkeelle. Eli mikä on Dare? No, Dare Fight Sports on tällä hetkellä yksi Aasian johtavimmista vapautteluorganisaatioista, joka pyrkii tuottamaan MMA-tapahtumia ja televisiomateriaalia niin hiukan erilaisella lähestymistavalla kuin mitä ehkä suurin osa tällä hetkellä markkinoilla olevista MMA-organisaatioista tekee. Ja me ollaan lähdetty liikkeelle sillä ajatuksella, että me pyritään laajentamaan tätä kasvavaa MMA-katsojakuntaa ei pelkästään urheilun ystävien toimesta, vaan enemmänkin tämmöisinä elokuvamaisin ja ehkä jopa hiukan tämmöisellä videopelimäisellä hengellä, joka tällä hetkellä johtaa siihen, että meillä on kasvava määrä yleisöjä, jotka normaalisti ei katso vapauttelutapahtumia tai kamppailu-urheilun lainkaan, mutta pitävät Deerin tyylistä ja se on se, mitä me pyritään heille tarjoamaan. Eli tämmöinen hiukan elokuvamaisempi kokonaisuus, jossa ei ole pelkästään kyse siitä urheilusta, vaan enemmänkin viihteestä ja loistavista otteluista. Miten tämä idea sai alkunsa? No, mulla on oma tausta semmoinen, että aikanaan nuorena poikana niin sain hienon mahdollisuudella mukana vuonna 1998, kun MMA aikanaan rantautui Pohjoismaihin ja auttelemassa silloisen FinFight-organisaation toiminnassa ensimmäisten tapahtumien aikana ja oikeastaan oma kipinä lähti siitä. Ja sitten vuonna 2011 sitten kumppanini kanssa täällä Thaimaassa niin päätettiin, että lähdetään rakentamaan tänne paikallista MMA-organisaatioon. Johtuen tietysti siitä, että täällä ei siihen aikaan, niin täällä ei kukaan ollut tuon MMA:n kanssa oikeastaan tehnyt yhtään mitään. Ja siitä lähdettiin eteenpäin ja päätettiin samalla, että ei lähdetä tekemään niin kuin kaikki muut, eli ei lähdetä kopioimaan semmoista tyypillistä UFC-kopiolinjaa, vaan lähdetään tekemään jotain täysin omaa juttua. Eli pyritään löytämään tästä MMAsta semmoisia puolia ja asioita, joita muut ei tällä hetkellä vielä ole käytännössä katsoen tehnyt ja osannut tuoda julki. Ja nimenomaan tämmöinen lähestymistapa siitä, että rakennetaan siitä konseptia, joka kiinnostaa myös muita kuin pelkästään urheilun ystäviä. Ja tietenkin iso osa sitä on just toi miljoonan dollarin turnaus, joka luonnollisesti kiinnostaa ja herättää kiinnostusta ihmisissä, jotka välttämättä ei kamppailu-urheiluun muuten kiinnostaisi katsoa. Minkälainen vastaanotto Thaimaassa teitä kohtaan on ollut? Siis pelkästään positiivinen. Ja itse asiassa mikä oli hauska juttu oli se, että silloin kun tämä Urheiluviraston ilmoitus tuli tästä asiasta, että nyt Thaimaa yhtäkkiä täysin yllättäen päätti kieltää tämän lajin, niin tämä oli itse asiassa meille paras mahdollinen markkinointikampanja koskaan, koska kaikki MMA-mediat niin Aasiassa kuin Jenkeissä ja vähän ympäri maailmaakin niin uutisoi tätä asiaa ja kertoi siitä, miten Thaimaa nyt yhtäkkiä kielsi vapauttelun ja samanaikaisesti tässä maassa oli ainoastaan yksi organisaatio, eli DARE. Ja se oli käytännössä katsoen meille niin kuin erittäin hyvä mainos, joka meni nopeasti ympäri ämpäri, koska ihmiset alkoi puhumaan siitä. Ja varsinkin tässä maassa niin paikalliset reagoi siihen jopa aika vahvasti, koska sä tiedät, mitä tapahtuu, jos yhtäkkiä joku sanoo sulle, että hei, että tämä homma on nyt kielletty, tätä ei saa tehdä. Niin se herätti valtavasti mielenkiintoa ja semmoisetkin ihmiset, jotka aikaisemmin ei ollut millään tavalla kiinnostunut MMAsta tai meistä organisaationa, yhtäkkiä niiden korvat hörähti auki, että mikä juttu tämä on, että minkä takia tämä kiellettiin, että tähän on yhtäkkiä jotain mielenkiintoista. Miten me suomalaiset pystytään seuraamaan Dareia? Joo, eli tällä hetkellä meillä on
tuleva tapahtuma, seuraava tapahtuma on tammikuun 25. päivä, joka on seurattavissa meidän nettisivulta derfightsports.com, jossa löytyy livestreami suoraan täältä Bangkokista. Mutta meillä on myöskin parhaillaan niin on työn alla suomalainen televisiosopimus, joka näillä näkymin käynnistyy tuossa alkuvuonna myöskin, että toivottavasti mahdollisimman pian saadaan sitten myöskin Dare-tapahtumat suomalaisten kotitelkkareihin. Suomalaista Dareissa on nähty Marko Patteri, joka valitettavasti ilmoitti taannoin uransa päättymisestä. Onko tämä teille paha takaisku ja onko sinne sitten mahdollisesti jotain muita suomalaisia tulossa paikkaamaan? Ainakin Makon Amerikaani on Twitterissä maininnut, että on neuvottelussa teidän kanssanne. Haluatteko tätä kommentoida? Joo, luonnollisesti ikävä kuulla, että Marko Patteri päätti lopettaa uransa, mutta sanotaanko nyt näin, että mä kyllä tuossa Markon kanssa jutellut pikaisesti, niin en tiedä, onkohan kyse nyt ihan semmoisesta, sanotaanko niin kuin lopullisesta päätöksestä, mutta ehkä mies tarvitsee vähän lepoa tuon edellisen ottelun sen jälkeen, joka hän kävi Suomessa, missä nyt valitettavasti tuli sitten häviö, mutta mä luulen, että tässä on enemmänkin ehkä Markon osalta kyse siitä, että hän tarvitsee vähän aikaa, mutta toki me pidetään Markolle paikka tuossa raskaan sarjan turnauksessa auki niin pitkään kuin mahdollista, jos hän päättää jossakin vaiheessa, että vielä kiinnostaisi otella, niin Marko on täysin tervetullut takaisin. Mutta me kunnioitetaan aina otteluiden päätöstä, että jos joku kaveri sanoo, että hän on sitä mieltä, että nyt saa ottelut olla hetkellisesti tai lopullisesti, niin meillä ei siihen paljon sanottavaa ole, että se on aina jokaisen ottelijan oma päätös ja mitä me kunnioitetaan. Mutta toki meillä on kiinnostusta kyllä muihin suomalaisiin ottelijoihin ja varmasti tullaan näkemään muita suomalaisia kuin myöskin muita pohjoismaalaisia ottelijoita Dairy Vivessä tulevaisuudessa ja varmasti hyvinkin pian. Ja Makmanin kanssa ollaan, niin kuin mainitsit, niin ollaan oltu puheissa ja kiinnostusta on molemmin puolin ja toivottavasti, ja katsotaan, jos saadaan nuo paperiasiat kuntoon, niin ehkä me nähdään Mr. Finland ottelemassa Dairyn kehässä tässä, voisiko sanoa aika piankin. Haluatko kertoa muuten, millainen miehitys teillä on tällä hetkellä? Meillä on hyvin laaja rosteri siinä mielessä, että meillä on ottelijoita varmaan aika lähelle 20 eri maasta. Me ollaan nyt viime aikoina tavallaan tämän niin sanotusti valtion järjestämän markkinointikampanjan, eli tämän bannin jälkeen, niin kun nyt lokakuussa järjestettiin ensimmäinen tämmöinen comeback-tapahtuma, niin me muutettiin aika paljon asioita ja nostettiin meidän tuotannon tasoa ja samalla myöskin sitten ottelijoiden tasoa aika paljon. Ja me ollaan viime aikana kirjattu sisään ympäri maailmaa niin nousevia kykyjä kuin sitten myöskin tällaisia jo hiukan enemmän pidempään kuvioissa olleita ottelijoita, joilla olisi vielä näytettävää, jotka on tavallaan niin kuin joko tekemässä uutta nousua tai on vielä niin kuin hyvissä vedoissa niin sanotusti. Me on pyritty meille paljon ottaa yhteyttä ottelijoita, jotka on esimerkiksi aikaisemmin otellut UFC:ssä tai jopa tunnettujakin nimiä, jotka haluaisi tulla ottelemaan ja haluaisi olla mukana tuossa turnauksessa. Me on enemmän pyritty siihen, että me pyritään ottaa milloin me rakentaa vähän uudempia kavereita ja sellaisia kavereita, jotka on joko nyt just tulossa ylös tai sitten on tavallaan tekemässä toista tulemistaan ennemmin kuin vaan pyrkii myymään kortteja niin kuin jonkun vanhan UFC-ottelijan nimellä. Että se on, enemmänkin pyritään rakentamaan uusia kykyjä ja nostamaan uusia kavereita pinnalle. Puhutaan hieman tästä turnauksesta. Kerrotko meille, mikä tämä $1 miljoonan turnaus oikein on? Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? Eli käytännössä katsoen $1 miljoonan pääpotti on jaossa 8 ensimmäiselle Dare-mestarille, eli 8 eri painoluokkaa alkaen tuolta 57 kilosta sitten aina raskaaseen sarjaan. Ja jokaisessa painoluokassa on 16 miehen turnaus. Ja nämä turnauksen ottelut käydään siten, että ne on hajautettu eri tapahtumiin. Eli ei käydä samana iltana, vaan eri tapahtumissa yksi ottelu per ilta. Ja loppujen lopuksi tullaan siihen tilanteeseen, että sieltä löytyy
jokaisesta 16 miehen turnauksesta löytyy yksi voittaja kuhunkin painoluokkaan, ja nämä sitten voittajat mestaruusvyön lisäksi niin kuittaa 125 000 dollarin voittoshekin. Että toki ottelijoille maksetaan myöskin sitten ottelupalkkiot ja voittopalkkiot sitten jokaisesta ottelusta myöskin erikseen, mutta tämä 1 000 000 dollarin bonus on sitten semmoinen näille 8 championille maksettava erikoispalkkio. Anteeksi keskeytys, mutta miten puolustaako sitten mestarit titteleitään tämän voiton jälkeen? Ainakin nyt sopimukset on tehty siten, että ainakin nyt pari ottelua sitten jatketaan vielä sitten tuon mestaruuden puolustamiselle, ja sitten sen jälkeen voidaan neuvotella sitten jatkosta enemmän. Mutta missä vaiheessa turnaus on tällä hetkellä? Kaiken kaikkiaan, eli kaikki meidän järjestämät 6 tapahtumaa tähän asti niin on osa tätä turnausta. Eli jokainen ottelu, joka Deerissä on järjestetty, niin on osa tätä turnausta. Ja nämä painoluokat liikkuu eteenpäin käytännössä katsoen omaa tahtiaan kukin. Että siellä ei ole niin kuin, se olisi hieno ajatus, jos voitaisiin järjestää sitä, että kaikki painoluokat liikkuisivat eteenpäin samassa tahdissa, mutta se on, mä uskon, että se on käytännössä mahdottomuus. Eli mä uskoisin näin, että nyt ensi vuoden aikana varmasti saadaan ensimmäinen turnaus, saadaan pakettiin sillä tavalla, että päästäisiin ensimmäinen championi kruunaamaan. Ja meillä on myöskin kova toive saada ensimmäinen mestari vahvistettua, ja sitä myöten sitten liikkuu eteenpäin näissä kaikissa muissa turnauksissa. Että kaikkein voisiko sanoa, kiivain ottelu on tällä hetkellä tuo 66, 70 ja 77 kilon sarjoissa. Et sitten isompi kavereita on markkinoilla hiukan vähemmän, varsinkin täällä Aasiassa, ja sen takia me ollaan nyt tuotu mukaan just noihin isompiin, raskaampiin sarjoihin, joilla on tuotu muun muassa ottelut Venäjältä ja Jenkeistä ja muualta. Nämä kevyemmät sarjat koostuu, voisiko sanoa, valtaosalta ehkä enemmän aasialaisista ottelijoista. Täällä on kuitenkin, sanotaan, että pienempiä kavereita löytyy täältä paikallisesti Taimaasta ja sitten muualta Aasiasta löytyy, mutta isommat pojat sitten yleensä lennetetään vähän kauempaa. Millaiset välit teillä on taimaalaisiin muithai-seuroihin? Joo, siis Taimaa on siinä mielessä mielenkiintoinen paikka niin just tähän kamppailukuvioon liittyen, että täällähän on valtava business nimenomaan näiden eri tainyrkkeilysalien toiminta, ja nimenomaan, en nyt tarkkaan numeroa tiedä, mutta puhutaan siis kymmenistä, jos ei sadoista tuhansista ihmistä, jotka joka vuosi tänne matkustaa treenaamaan eri saleilla ympäri maata, ja tietenkin se on iso kuvio, ja tainyrkkeily tällä hetkellä on varmasti maailmalla suositumpaa kuin mitä se on ollut koskaan aikaisemmin, ja nämä paikalliset tainyrkkeily salit ja promottorit, niin pikkuhiljaa rupeaa myöskin ymmärtämään sen, että ehkä se tainyrkkeilyn suosio ei ole pelkästään kiinni siitä, että ihmiset haluaisi treenailla tainyrkkeilyä, vaan kyllä se pääsääntöisesti on kiinni siitä, että ihmiset tulee tänne esimerkiksi treenaamaan pystyottelua, jota hän sitten käyttää omassa vapaaotteluharrastuksessaan ja tulee tavallaan tänne hieromaan niitä kykyjä ja oppimaan lisää. Mikä teillä on pitkän tähtäimen suunnitelmana? Onko tarkoitus lähteä mahdollisesti maailmalle kilpailemaan? Meillä on oikeastaan nyt, jos käydään muutama tavoite läpi, mutta ensimmäinen, kun me alun perin aloitettiin, niin meidän käytännössä katsoen ainut tavoite oli, että meistä kasvaisi Taimaan suurin vapaaotteluorganisaatio, ja se me tehtiin ensimmäisen vuoden aikana. Ja nyt tällä hetkellä me ollaan, hiukan riippuu mitä organisaatiot lasketaan mukaan, mutta me ollaan käytännössä katsoen millä tahansa kaliberilla katsottuna, niin me ollaan Aasian top 3 organisaation joukossa. Ja meillä on nyt hiljattain, me tehtiin varsin merkittävä TV-sopimus tuonne Kiinaan, eli meillä on Kiinan suurimman TV-kanavan kanssa televisiosopimus siellä, joka käynnistyy nyt tässä näillä näkymin heti vuodenvaihteen jälkeen. Eli sitten sen jälkeen Deerin tapahtumat tullaan televisioimaan Kiinassa yli 500 miljoonaa kotitalouteen. Ja USA:ssa meillä on myöskin TV-sopimus, joka on jo tehty NBC Sportsin kanssa. Se on osa tämmöistä isompaa ikään kuin tuotantokokonaisuutta, jossa toki on mukana myöskin muita aasialaisia
organisaatioita, mutta Deerin tapahtumat tulee myöskin näkymään sitten Amerikassa. Ja tämän kautta meillä on semmoinen ajatus, että perustamalla tämä meidän toiminta semmoiseen, sanotaanko, ainutlaatuisen näköiseen ja oloiseen tuotantoon ja materiaaliin, joka on erilaista kuin se 90% siitä MMA-materiaalista, mitä löytyy netistä ja TV:stä. Eli olemalla jotain muuta kuin ainoastaan UFC:n kopio, niin me uskotaan vahvasti, että tällä konseptilla me pystytään luomaan maailmanlaajuista seurantaa Deerille ja sen kautta kasvaa sitten maailmanlaajuiseksi organisaatioksi. Bangkok on meille ehdottomasti paras kotipaikka jo pelkästään sen takia, että Bangkokilla on niin mielenkiintoinen, voisiko sanoa imago ja semmoinen tietynlainen leima, ja tämä Deeri on ehdottomasti Bangkokissa oleva organisaatio. Meillä ei välttämättä ole suurta kiinnostusta useista tarjouksista huolimatta niin lähteä tekemään tapahtumia Taimaan ulkopuolella, pois lukien Kiina, joka on semmoinen maa, mitä me ollaan otettu. Varmaan sanotaan 2 vuoden aikana, niin me varmaan tullaan tekemään, jos ei missään muualla, niin ainakin Kiinassa tullaan tekemään muutama show. Mutta muuten Bangkok on meidän kotipaikka, ja TV-lähetysten ja yhteistyöiden kanssa niin pyritään sitten laajentumaan niin Eurooppaan, Venäjälle ja sitten ympäri Aasiaa ja Yhdysvaltoihin. Et meillä on semmoinen henkilökohtainen tavoite on se, että meillä olisi vuoden 2015 loppuun mennessä, niin me tavoitettaisiin tuommoinen potentiaaliset 1 miljardi katsojaa. Haluatko lähettää vielä Suomeen terveisiä? Hyviä jouluisia terveisiä ja semmoinen niin kuin vielä kiitos niille kaikille suomalaisille uranuurtajille, jotka on siellä tehnyt kovasti töitä, jotta MMA on tällä hetkellä siinä pisteessä Suomessa, mitä se on. Ja sieltä myöskin Suomen Turusta on lähtöisin meikäläisen kimmoke tämän niin sanotusti Aasian vallottamiseen. Ja suomalaisen MMA-taso on erittäin kova ja toivottavasti saadaan suomalaisia ottelijoita enemmän maailmalle. Ja toivottavasti myöskin tänne Deerin riveihin, koska sieltä löytyy kyllä osaamista ja kykyä ja varmasti, varmasti kovaa vääntöä, joka oikealla tavalla esille tuotuna, niin olisi kovaa kamaa tuolla maailman markkinoilla, niin kuin nyt nähtiin esimerkiksi Niinimäen Tompan osalta. Että ei muuta kuin pidetään lippu korkealla joka paikassa.